Mahtava fiilis. Täällä on hyvä puitteet, hienot tilat, hyvä joukkue. Hyvä joukkuehenki vaikuttaa oleva. Hyvin otettu vastaan ja treeneissä on kova tempo ja hyvä meinikko. Hyvältä on vaikuttanut ja olen tykännyt. On muuttunut vähän. Joo, on aika paljon muuttunut siitä. Oikeastaan kaikki on muuttunut. Pekka on jäänyt muutama pelaaja, mutta aika lailla kaikki muu on muuttunut. Siellä tuli aika monta vuotta vietettyä. Paljon tuli hyviä kavereita siellä ja siellä kas hommat toimi hyvin ja siellä huolehdittiin pelaajista hyvin. Totta kai vähän silleen haikein mieli, mutta ihan hyvä fiilis kuitenkin jää, vaikka nyt kesken kauden lähtikin. Töinpä oikeastaan, en tiedä, kun Toivurannan Taren sieltä ja... Ei oikein, mitä nyt Ahvenainen on puhunut tuolla tai Jarassa, mutta ei oikein mitään. Tosi hyvällä mielellä niin kuin mitä mun kommentti oli aikaisemmin, niin että tulee pelaaja, joka on erittäin nopea ja erittäin halukas menemään syvyyteen ja tuo uusia juttuja meidän peliin, että sitä pystytään käyttämään sekä laidassa että hyökkääjänä. Se tuo lisää vaihtoehtoja ja lisää kilpailua sinne enemmän niin kuin hyökkäyspäähän. Tiedetään, että se on hyvin organisoitu joukkue, joka panostaa hyvin paljon vastaiskuihin ja erikoistilanteisiin ja näin, niin että tulee varmasti olemaan kova peli, että Joensuussa ei ole ikinä helppo pelata ja se ensimmäinen peli eli sarjan avauskin oli siellä ja päättyi 1-1 ja ei ollut mitään niin kuin kaunista putista silloin, että kova taisteluhan se oli ja päättyi 1-1, mutta sitten se toinen peli mun mielestä me pelattiin paremmin ja oltiin parempia täällä kotona ja voitettiin 3-1, niin nyt on taas niin kuin tietysti uusi peli ja heidän kotikenttä. Vaikka me pelattiin 2-2 AC Oulua vastaan, niin mun mielestä viime peli oli erittäin hyvä meiltä. Että se ruokkii, tiedätkö, noustaan tuolle ja se ruokkii itselleen. Kyllä. Ja muutenkin niin kuin se, että mun mielestä me pelattiin aika hyvin. Että oli paljon onnistuneita juttuja. Se, missä me ei onnistuttu, me ei tehty paikoista. Tietysti jalkapallo on siitä kiinni, että ei päästä maaleja tehdä maaleja, niin, mutta kuitenkin jos me luodaan noin paljon paikkoja, niin pitäisi pystyä tekemään enemmän maaleja.